Anna vaan siinä. Mä en näe sitä kalaa yhtään. Se on ihan tässä rannassa. Oi. Ota ihan rauhassa. Hirveä possu. Ota se nyt. Jees. Hirveä sika. Ena, tuu kattoo, et se on suusta kiinni. Soit. Näkyy tänne. Näkyy tänne asti. Soit se. Joo. Se on siellä. Se on sun kala. Se on sun kala. Vittu, että käsiä. Jumalauta, mikä sika saa. Hyi helvetti. Yli 15 kilo sika saa. On vittu varmaa saatana. Hirveä possu vittu.